Viikan kotistudiota, terve, terve. Reilun viikon tauon jälkeen kevättä kohti mennään kohti polvileikkausta 3 viikon päästä. Tässä kerkee tekemään muun muassa videoita, kerkee myös reenata, mutta kerkee myös ajattelen tulevaa kesää. Ja kerkee myös ajattelen omia vanhoja juoksusuorituksia, että kun eläkeikä juoksupuolella lähestytään, paikat rupeaa olemaan silleen niin kuluneita kulumaa ja YM on tuossa polvessakin. Vanhaa Finlandia-maratonia tässä on muistellut. Olen mennyt tehdä siitä jo aikaisemminkin videon, mutta ajattelin, että jos löytyisi videomateriaalia sitä vuoden 2009 SM-maratonista, niin laittaisin sitä tähän videoon. Sitä nyt ei ole tähän päivään mennessä löytynyt, ainoastaan valokuvia. 2009 vuosi oli kyseessä ja SM-maraton ja Jyväskylässä se on se ensimmäinen. Nyt sitten syksyllä olisi 5. SM-maraton. Ehkä kerkeen kuntoon siihen mennessä. Aika näyttää sitten, että onko syyskuussa riittävän hyvässä kunnossa. Kannattaisi mennä sinne juokseen. Juttu on ollut paljon tuossa rantaraitilla alkaa tuommoiset remontti, eli sitä pyörätietä levennetään. Se menee itse asiassa nyt maaliskuulla. Maanantaista lähtien ei pääse tuosta rantaraitilla menemään, niin kuin täällä Halssilan puolella. Asfaltti varmaan otetaan auki, levennetään. Ja Keski-Suomessa on ollut vähän jopa juttua siitä, että onko asfalttia sitten syyskuulla vai juostaanko hiekalla. Toivottavasti hiekalla ei juosta, tai jos juosta, että se on riittävän kovaa ja ei sitten SM-maratoniin vaikuta. Mutta tämmöinen niin kuin maratonreittiin liittyvä asia tässä vaiheessa niin kuin uutisena ja sitten, että muistelin sitä vanhaa omaa juoksua. Se olisi viides kerta sitten 2009, 2013, 2017 ja 2021 on juossut ja osallistunut. Toi sitten tämä 24 oli sitten viides kerta. Positiivista siinä remontissa on se, että 25 taas on sitten nämä veteraanien, onko se EM-maraton, niin ainakin siihen mennessä sitten on kunnossa. Toki nyt tälle keväällä aloitetaan, niin se kohtuu hyvällä aikataululla noin muuten etenee sitten syksyyn mennessä. Tuosta vissiin meinataan semmoista baanaa keskusta tuonne Vaajakoskelle saada ja yrittää sinne niin kuin työmatkapyöräilyä ja ihmisiä sitten käyttämään sitä baanaa. Sen takia se on periaatteessa ihan hyvä, mutta on toi ihan ok ollut toi nykyinenkin, joskin vähän kapea, varsinkin jos on rullaluistelijoita tai tällaisia niin kuin semmoisessa risteävässä liikenteessä. Varmasti kallis remontti, mutta sitten se hyödyllisyys niin ja näin. Ja yksi on sitten tietysti se, että asfaltin reuna on ollut semmoinen hiekka jonkin leveinen, niin ei varmaan tulevaisuudessakaan niin kuin juoksijoita ajatellen ole semmoista hiekkaa siihen asfaltin reunaan sen enempää tehty. Toivottavasti olisi. Tähän on tehty itse asiassa semmoinen kirsan semmoinen, joku, kun näitä ulkoliikuntapaikkoja tähän on rakenneltu, niin semmoinen vähän niin sitten kilsan baana. Alun perin oli jopa arkkitehtisuunnitelma, että siihen tulisi tartan, niin ei ole tullut, oli liian kallis. On semmoinen hiekka, punainen hiekka levennetty. Mutta se on niinku tästä tuonne keskustaan päin noin kilometrin matka. Vähän semmoinen kosmeettinen juttu, mutta silloin levennettiin sitä reunaa. Ja se tosiaan nyt sitten levennetään koko pyörätietä. Mutta joo, tosiaan 2009 maratoniin lähdetään sille liikkeelle, että mä olin silloin tuolla Keniassa Hamberin Jarkon kanssa 6 viikkoa 2009. Tulin sitten SM-maantielle takaisin. Pyhäselällä olisi silloin ollut maantie, eli puolimaratonin kisat kantavässä. Pikkasen tuntui, edellispäivän verryttelyssä tuntui niin paljon, että piti verryttely lopeta kesken. Siitä löytyi kantapäärasitusmurtuma ja tarkoitti sitä, että lepoa oli tiedossa ja sitten pääsin muistaakseni juhannukselta suunnilleen niin juoksemaan sitten uudestaan. Kesä meni treenatessa, Espoossa oli Kalevan kisat. Sinne pääsin ihan niin kuin ok kuntoon ja oli mukava taas kilpailla. Oli hyvä kuntopohja oli ja näin, mutta ei vielä silloin parasta virettä. Sitten oli Harjulla, onko se syys PK, sillä nimellä oli silloin oli 5 tonnia, niin silloin alittu justiinsa toi 15 minuuttia. Hulkon Jonille hävisin loppukirissä, Mannisen Henri voitti 14 puoliajalla ja Miro Laurillakin oli silloin.
Mutta silloin niinku tuntui, muistaakseni 3 viikkoa ennen maratonia, että nyt on niinku nousukuntoa jonkin verran. Siinä 3 viikkoa kerkesin niinku tosiaan vähän niinku maratonreeniä tehdä. En tähän nyt kaivannut harjoituspäiväkirjaa, mutta en silloin juossut yli 30 lenkkiä. Taisi olla 25 pisimmät lenkit. Ja en niistä semmoista ylipitkiä. Niin jotkut ehkä nykyään ajattelee, että ne on niin edellytyksiä maraton tuloksen kannalta, mutta en niitä kerennyt tekemään. Kengät, mitkä auttoi, oli Nikein Lunaracerit. Siihen aikaan tuli markkinoille semmoiset oikein pehmeät. Ei mitään hiilikuita ollut silloin niistä tietoakaan. Markkinoiden parhaat oli silloin mulla jalassa. Ne varmaan auttoi siihen kisasuoritukseen. Ennakkotunnelmaa oli sille, että JK kun järjesti, niin oli vähän niin kuin lehdistötilaisuus. Suuri Jyväskylä-lehti teki jutun. Mulla oli se Berliinin 223 edellissyksyltä niin kuin pohjilla, eli ihan ok aika. En ollut silti ennakkosuosikki. Luis Koriri oli, Anssi Raitti oli vetänyt 2019 siinä keväällä. Simo Vannas kova oli myös niin kuin näissä suosikkeja siinä. Ennen juoksua. Kilpailuhan lähti silloin Lutakosta niin kuin nykyään. Sehän meni vielä sitten sinne Kuokkalan puolelle, sinne Graniittiin. Oli siellä aika monena vuonna. Nyt se on taas palannut tuohon Lutakon puolelle. Silloin kierrettiin 3 kierroksena ja se lisälenkki oli ainakin silleen, että tuolla Viherlandian suunnalla siellä on sitten Kuokkalaan tehtiin sinne varmaan useamman kilometrin pisto ja tultiin takas. Toista silloin vedettiin Lutakon siitä niin kuin asuin kerrostalojen vierestä. Mentiin tavallaan koko järveä ympäri plus sitten Alban kohdalla mentiin semmoinen lisälenkki, kun nyt Alban sillan kautta vähän oikeastaan sitä reittiä, niin se oli 3 kierroksena silloin, mistä kissa tulee syliin. Jees, no, tulee tähän vähäksi aikaa. 3 kierroksena silloin tosiaan kierrettiin, niin siitä tykkäsin enemmän tämän nykyisen 4 sijaan. Mutta vauhtiin lähdettiin siitä paviljongin edestä. Kuvia saattaa tässä näkyä. Siinä oli sitten Anssi, minä ja Simo ja Luis siitä erotuttiin. Seuraavassa porukassa oli varmaan Marko Vaittista, kerroin Jukkaa, Mikko Virtaa, David Kanniaari ja tämän nimisiä kavereita. Anssi Raittilä piti vauhdista, oli tosiaan 2019 juossut siinä keväällä. Itse lähinnä koitin pysyä vauhdissa, en uskonut, että olisin kovinkaan hyvään aikaan pystynyt. 2025 oli ajatuksena, että semmoiseen aikaan niin saattaisin päästä 33 minuutin paikalle 10. Tuossa on toikin väliaikoja löytyy, mutta siinä itse asiassa kaikkia. Ja siihen aikaan ei ollut vielä GPS-kelloja, vaan oli tämä, mistä kissa pois, oli Polarin, oliko se RX800 silloin käytössä. Ne treenit ei mennyt sinne Flow-palveluun, vaan sinne edelliseen Pro Trainer-palveluun. Sieltäkin niitä on vähän kaivellut, ehkä noin tässä väliät on, niin on sieltä ottanut. Niin vähän näkyy, jos tuohon saan laitettua numeroa, niin sitten puolikas oli 1:10:15, vähän säikäytti, että nyt on kovaa lähdetty, että varmasti hyydyn. Anssi Raittila tosiaan veti ja sitten Simo Vannas siinä tuli, katsoit silloin karhun kengät oli siinä jalassa. Tuolla oli Anssilla taas Adidakset ja itsellä ne Nike Lunaracerit. Mutta se oli se puolikkaan väliaika. Sitten 3 kierrokselle lähdettiin ja vauhti ehkä pikkasen tasaantui siinä hotelli Alban kohdalla. Sitten menin Anssista ja tuosta Simosta ohi ja vedin sitten sen vajaan kierroksen niin kuin omalla vedolla. Jalat oli kimmosat, hyvä kulku. Tuli vielä pieni vesisade tuossa Viherlandian kohdalla. Saattoi olla ehkä ihan hyvä, että olisiko jäähdyttänyt kroppaa. Ei tullut kylmä kuitenkaan. Alat oli elastisen tuntuiset, energiaa riitti. Ihan niin kuin Lutakoon asti, missä maali oli. Oli hieno tulla maaliin. Tiesin varmaan tilanteen, että tuo Luis on selkeästi edellä.
Taisi vähän hyytyy, vetikö se 2.17 sitten, 2.19.19, joo. Ja mulla oli se 2.21.34. Sitten oli Simo Vannas 2.23.57. Sitten Anssi Raittola 2.25.24. Tässä oli niinku tää neljän kolmikko, mutta Luvista oli ykkösenä maali, olin kakkonen. Sinä nousi semmonen äläkkä, tai nostin, tai nostettiin, kun tää Luis edusti Turun Urheiluliittoa. Kenian kansalainen keräsi sitten Turulle näitä SM-pisteitä. Itse en oikein sitä hyväksynyt, että esimerkiksi Luiskin sitten keräsi, sai osallistua SM-kisoihin, kun ei ole kuitenkaan täyttänyt tiettyjä kriteereitä, eli yhtäjaksoisesti asunut vuotta Suomessa tai pysyvästi ole Suomessa. Silloin Keniassa tosiaan näinkin Luisin siellä Itenissä ja vähän sitä ihmeteltiin, että miten tämä nyt nämä kriteerit sitten täyttyy. Tuossa on toi keskisuomalaisen juttu, jos sen tähän saan. Siinä Tommi Ekblomikin joutui sitten Ilkka Kulmalalle antaa omia selostuksia, eli että sääntöjä vähän sitten kiristää. Vaadittiin pysyväisluontoista oleskelua ja suunnitelmaa Suomeen jäämisestä. Varmaan sitten semmoiset täyttyikin. Ja sitten Luis oli kyllä aika monena vuonna sen jälkeenkin, joku välivuosi siinä saattoi jäädä, mutta oli sitten Suomessa, oli Kalevan kisoissa, oli SM-maratonilla ja veti muun muassa 2.13 Vantaalla sitten, olisiko 2012 paikkeilla. Niin kova kuntoinen Luis oli, mutta tämä oli tämä 2009 SM-maraton tosiaan mun ennätysjuoksu, niin ajattelin, että sen takia teen tästä videon. Mutta tosiaan niin maaliin tuli ja tuulettelin ja tein jonkun piruetin ja käsiä toki nosteltiin ja fiilikset oli hyvä, että tässä jälkikäteen on näitä kuvia katsellut, niin yleisö siellä oli mukavasti paikalla ja varmaan ihan hyvät fiilikset näilläkin sitten, kun JKUn mies tuli sitten hopeella maaliin. Eli tuuletukset oli kovia ja näin poispäin. Muistin tässä vähän sitten kisan kullukkua, niin vielä, niin siinä oli tämmöinen yksi tuntematon pyöräilijä viimeisellä kierroksella siinä kannusti. Ilmeisesti yritti jutella mun kanssa, en ollut kovinkaan juttuhalunen. Tähän saatan sen kuvankin laittaa, jos sama pyöräilijä oli kyseessä. Tuommoinen, mikä tuli vielä mieleen, että sitten kisan jälkeen tuli tekstiviesti tuntemattomasta numerosta, että hän haluaa ostaa mun maratonkamat, eli paidan, sortit ja kengät. Ja sanoin, että en myy, että mä tarvin niitä itse ja rahaakin tarjos. Olisiko se ollut se 250, olisin voinut myydä, mutta en myynyt. Ja jäi sitten tosiaan niin epäselväksi, että kuka halusi ostaa maratonin kakkosen moraalisen mestarin niin kisakamat. Juoksu sinänsä oli hengitys teki töitä kovasti, oli niinku huonompi kuntoinen näihin muihin nähden, eli Simoon ja Anssiin, niin näihin nähden niin käännössä roikkumaan ja pysyin siinä. Ja Marko Partanenkin sitten jälkikäteen sanoi, että ei olisi uskonut, että noin hyvään vetoon pystyi juoksemaan. Uran paras maraton niin ajallisesti oli, mestaruus tuli sitten 2013 vuonna 2027 ajalla. Valokuvia on paljon, muun muassa Jari Lahti oli juottamassa mun mielestä, otti kuvia. Sitten löysin Hippoksen maratonkerhon sivuilta. Tero Mähänen oli kuvaajana, sitten tämmönen Heikki Ilvespää. Sitten mä löysin joku oli, itse asiassa myi ihan niitä, kirjoitan tuohon Finlandia maraton 2009, niin ostin niitä sitten joltakin. Jollakin vielä Tero Takala-Eskola, oliko ne sen niminen kuvaaja. Tero Takala-Eskola. En tiedä, saanko paperilla vai sähköpostia vai mihin ne tuli, mutta kuitenkin sain valokuvia. Niitä on aika paljon nyt sitten tähän laittelen. Se reitti tosiaan niin on vaihdellut. Siitäkin voisi tehdä oman videon, mutta nyt neljännen kierroksen silloin kolmena. Aina joku lisälenkki ollut johonkin suuntaan ja sitten Alban suunnalla sillan kautta tai sitten siitä ihan Lahden pohjukan kautta. Vähän on lisännyt reittiä ja sitten olennaisesti tuo, että tuossa kun tuo Lutakon kerrostaloalue, niin tulee ihan sitä rantaa pitkin, jos tulee, niin sitten saa lisää matkaa.
katsotaan minkälainen reitti sitten tänä vuonna on Finlandia-maratonilla. Ylen sivuilta löytyy kohtuu paljon, kirjoittaa sinne Finlandia-maratonin juttuja, muutamia. Itsekin pääsin sitten 2013 niin kuin radio Yle keskisuomalaisen haastatteluun, niin löytyy linkki. Ja sitten näitä kuvia olen laittanut tuonne oman nettisivun kautta tuonne Issuu-palveluun. Siitä pitäisi maksaa, niin näkyisi sitten ehkä vähän helpommin. Siinä on tulee semmoinen ikkuna, se kuitenkin voi ohittaa ja pääsee katsomaan niitä juttuja, mitä on juoksujuttuja sinne erilaisia lehtileikkeitä ja muita laittanut, mutta Finlandia maratonista löytyy se otsikolla Kuka oli mestari? Ilkka Kulmalan kirjoittama uutinen. Sitten on tämä ennakkojuttu Suur-Jyväskylä-lehdessä, niin nämä oli ehkä nämä olennaisimmat sitten tämän niin kuin videon kannalta. Ja siinä sama paita itse asiassa on päällä kuin siinä ennakkojutussa. 2009 SM-maraton muistelut rupeaa tosiaan tällä paikalla olen. Blogitekstiäkin löysin, vähän niitä lueskelin, laitan vaikka tähän sitten tänne videon tänne tekstiosuuteen, niin vaikka linkin sinne. Naisten voittajakin oli, katsotaan tuossa vielä, katoin sen, jos nyt löydän tälleen nopsaa. No en löydä, mutta kuitenkin siellä oli niin Maija Oravamäki voitti, joo, sen tosiaan katoin tuossa, mutta se löytyy myös tuosta lehtijutusta. Ja tämmöisiä fiiliksiä. Ajattelin, että tämä on kuitenkin oman uran paras juoksu maratonin matkalla ennätys. Ja tämmöisiä hyviä fiiliksiä tuova kisa. Ja tosiaan oli ensimmäinen SM-maraton. En tiedä, on varmaan joskus ennenkin ollut, mutta nyt tätä uutta tulemista tuli. Finlandia-maratoni järjestettiin 80-luvulla. Siinä oli joku 10-15 vuoden tauko ja sitten 2004-2005 joskus uudelleen taas aloitettiin, niin sen aikakauden näitä ensimmäinen SM-maraton ja viides on sitten tosiaan nyt syksyllä. Mutta jos tykkäsit videosta, niin kommenttia, jos löydät videoita tai valokuvia, niin mulle voi sähköpostiin laitella. Mutta harvittavasti en videoita löytänyt ja pitkään on etsinyt. Sen takia en tätä videota vielä aikaisemmin ole tehnyt, mutta nyt sitten päätin tuupata tänne YouTubeen. Ja ehkä tästä 10 minuutin lätinät tulee aikaiseksi. Ja latasin DaVinci Resolve-ohjelman tähän läppärille. En tiedä, riittääkö jytkyä poveria, että se saisi sen videon tehtyä tällä, mutta jotakin uusia kikkoja mahdollisesti. Mutta tosiaan niin hyvää, mikä nyt on maaliskuun ensimmäistä viikonloppua ja hyviä hiihtokelejä. Morjesta! Terve! Reilu viikon tauon jälkeen kevättä kohti mennään kohti polvileikkausta 3 viikon päästä. Kerkee myös reenata, mutta kerkee myös ajattelee tulevaa kesää ja kerkee myös ajattelee